Hei, morjens. Me ajattelin tänään puhua vähän muutoksesta. Ja tässä on nyt ihan konkreettinen muutos tapahtumassa, eli meillä on tässä tämmöinen seinämaalaus ollut, joka on todella hieno ja me ollaan tykätty tosi paljon tästä maalauksesta ja tämä on pitkään palvellut meitä tässä meidän tilassa. Ja nyt meidän pohjamaallaan sen piiloon. Ja koska tapahtuu uusia asioita. Se varmaan tässä onkin meillä niin kuin monesti sellaisia asioita, että meillä on niin kuin hirmu hyviä juttuja ja tuntuu, että niin kuin ne on niin kuin ikuisia ja ne ei muutu miksikään. Mutta joskus se hyväkään juttu niin ei vaan sovi siihen isoon kuvaan sitten, kun ruvetaan tekemään tässä. Itse asiassa me ruvetaan niin kuin, nyt tässäkin tilassa, niin me ruvetaan tekemään, maalataan seinä eri väriseksi ja tänne tulee vähän erilaisia elementtejä tähän huoneeseen, niin sitten se ei enää sovikaan siihen, mitä tämä oli alun perin lähtenyt palvelemaankin tässä meidän tilassa. Ja tämä on aika monessa videossa on tullut vastaan tullut sitten monellekin katsojalle varmasti. Mutta se, että me tehdään muutoksia. Joskus me tehdään pako alla ja joskus me tehdään vähän niin kuin oman tahdon alla ja aina ei oikein tiedä, että mistä se lähtee kumpuamaan se niin sanotusti muutos. Mutta se, että joskus on vain niin kuin tällä tavalla muutettava niitäkin, jotka on hyviä rakenteita tai hyviä juttuja. Ja eikä siihen tarkoita, että se olisi niin kuin aina sitten huono juttu tai hukkaa heitetty. Mutta voi olla, että elämässä tapahtuu vain sellaisia asioita, että se ei ehkä sovi enää siihen. Ja kun me ei aina tiedetä sitä tulevaa, niin me ei voi aina ehkä säästää tai käyttää energiaa tai voimia siihen, että se olisi vielä siinä. Ja tämäkin taideteos, mikä tässä on ollut, niin tämä on noin 10 vuotta palvellut meitä tässä paikalla. Ja tämä tehtiin varmaan 3 osassa, tehtiin tämä silloin aikoinaan. Ja muistan hyvinkin tämän prosessin, miten tämä lähti ja mitä haluttiin tähän seinään. Ja nyt tähän on tulossa ihan jotain muuta. Ja kyllä me koen niin kuin omalla tavallaan myös surua siitä, että nämä hieno taideteos lähtee tästä piiloon, mutta kun me ei voi tätä seinästä ottaa irtikään, että se on tässä tehty, koska se on joskus valittu siihen, että se on kiinteästi siinä paikallaan ja tällä tavalla on niin kuin tuomassa semmoista sopivaa väriä tähän meidän tilaan. Mutta se, että vaikka sitä kokeekin sellaista tietynlaista surua, niin sitä kokee myös samalla tavalla myös semmoista iloa siitä, että tehdään jotain uutta. Tehdään sellaista, mikä on vähän sellaista uuttakin myöskään, että kun saattaa olla joskus vähän semmoisia niin kuin raskaita aikoja ja saattaa tuntua siltä, että vähän niin kuin voimia syö koko ajan, niin sitten tulee vähän sellainen, että joku asia muuttuu, joku asia lähtee niin kuin menemään eteenpäin ja samalla saa antaa niin kuin tällä tavalla semmoisia niin kuin positiivisia hyvästejä. Ja positiiviset hyvästit on monesti sellaisia, että me aina kun luovutaan jostakin, niin me aina ajatellaan, että ne on kaikki negatiivisia. Helposti lähtee sellaisen ajatteluun, mutta kun kyseessähän ei ole missään tapauksessa negatiivinen. Tämä on asia vain, joka on palvellut pitkään tässä meille ja nyt muutetaan sitä. Nämä muutokset yleensä, niin kuin sanoinkin, niin tällä tavalla osa tulee vähän pako allakin. Ja joskus sitä vältelläänkin aika paljon, että sitä muutosta ei tulisi. Ja joskus sitä odotetaan, että joku muu sanoisi sen tai tekisi sen juuri minun puolestani. Ja tässäkin tätä, kun ruvettiin tekemään nyt näitä muutoksia tässä, niin kyllä me ollaan odotettu sitä aika pitkään. Kaiken näköisiä
tapoja ja syitä ja seuraamuksia ja vaikka mitä, että miten se on. Ja nyt kun ollaan tarpeeksi lähellä tässä, niin sitten alkaa tapahtua nämä muutokset. Ja osittain varmaan tapahtuukin vähän niin kuin pakostakin, mutta kuitenkin loppukädessä on se tunne, että sä pystyt itsekin vaikuttamaan siihen, että miten se menee. Ja sitä tällä hetkellä tämä edustaa esimerkiksi tähän maalaaminen tässä, että mä voin vaikuttaa tähän, että se ei ole niin kuin tulee jostain muualta se sanoma, että hei, tämä pitää nyt maalata tai tämä pitää poistaa. Vaan tämä on ihan nyt sitten ihan itse pääsee tekemään sen päätöksen ja rakentamaan uutta siihen päälle. Niin, helposti me koetaan myös se katumusta sitten sen jälkeen, kun me ollaan tehty muutos. Ruvetaan epäilemään sitä, että oliko se sitten oikein se tehdä se muutos. Että olisiko pitänyt sittenkin. Se jälkiviisaus tulee sieltä tosi helposti ja nopeasti. Mutta niinhän meillä tulee aika monessa muussakin asiassa. Ja sitten jos me kysytään, varsinkin sen jälkeen, kysytään ihmisiltä ja muuta, niin sen jälkeen tulee hyvin monenlaisia mielipiteitä. Että osa on kauhuissa, että mitä ihmettä te olette mennyt pilaamaan tai tekemään noin. Että eikö se olisi kannattanut säilyttää. Entä jos se olisi ratkaistu näin? Mutta monestihan ne ihmiset, tai keltä me kysytään, ne ei ole silloin siinä, kun me tarvitaan sitä apua tai sitä neuvoantoa. Ja onko siinä sitten loppujen lopuksi, jos me paljon kysytään, niin meneekö siinä sitten loppujen lopuksi sekaisinkin vähän se idea, että mitä tässä kaikki ollaan tekemässä? Että jos ruvetaan niin kuin monelta ihmistä kysymään, niin saadaanko me 10 erilaista niin kuin neuvoa, ohjetta, jolloin tulee se tilanne, että me ei enää pystytäkään tekemään sitä päätöstä, vain sen takia, koska niin moni neuvo niin ohjaa. Ja onhan se totta, että monesti meidän niin kuin elämän kokemukset, iät, tapahtumat, historiat, kaikki vaikuttaa siihen, että miltä se näyttää, se päätöksenteko, miten helposti sen saa tehtyä. Ja kyllä ainakin itse huomannut sen, että paljon on sellaista viisautta kertynyt elämän saatossa, jota voi käyttää tänä päivänä näihin päätöksen tekemiseen. Ja niissä on joku sellainen, mikä on niin kuin selkeä semmoinen ohjenuora ja tietyllä tavalla miten se menee. Ja on siinä varmasti myös intuitiivistakin ajattelua, että sitten niin kuin valmiiksi pohtii jotakin asiaa ja sitten toteaakin, että vitsi, että eihän tässä on mitään välttämättä järkiperäisesti, vaan tässä on ihan niin kuin sellainen tunne, että mä teen nyt sen näin. Ja varmasti tässäkin maalauksessa niin on nyt, kun maalaan tätä piiloon, tämä pitää maalata useampaan kertaan, koska on sen verran vahvat värit, niin on tässä varmaan intuitiivistakin aika paljon, että näin se pitää tehdä. Ja tämä on niinku, pitää kuunnella nyt sitä. Ja sekin on sitä itsensä kuuntelua, itsensä tuntemistakin omalla tavallaan, että sä kuuntelet itsesi, että mihin se tulee ja mistä se johtaa tai johtuu, että teen juuri näin kuin nyt teen. Ja kyllä ainakin itsellä koko ajan tuntuu, kun tässä tekee tätäkin asiaa, niin koko ajan tulee semmoinen niin kuin vähän helpompi olokin myös omalla tavallaan. Mitä se sitten onkin, miten se vaikuttaa tulevaan, niin se jää nähtäväksi. Ja silti se ei poista sitä arvostusta, mikä tämän tekijä, joka on tehnyt tämän, niin miten hienosti on tehnyt. Se ei poista sitä arvostusta minnekään. Tämä on vaan, mennään eteenpäin. Eli sillä tavalla niin kuin se jälkiviisaus, mikä sieltä tulee, mitä me ruvetaan niin kuin pohtimaan aika paljon, niin, ja joskus jopa murehditaan sitten vähän niin kuin jälkeenpäinkin tai etukäteenkin asioita, niin jos aina sanot, että päästä irti tai heittäydy, niin eikös tämä nyt ole sitä heittäytymistä ja irti päästämistä parhaimmillaan tällä tavalla, että
tässä ei tule sellaista vahinkoa, että, että olisi joutuisi hengen vaaraan tai mihinkään sellaiseen, vaan enemmänkin siihen, että nyt tapahtuu se muutos ja tästä on hyvä lähteä sitten rakentamaan sitä seuraavaa tasoa. Mutta me tehdään muutoksia ja ihan hyvä pohtia, että mikä se on se juttu, mikä itsellä on sellaisen, minkä muutoksen haluat tehdä ja millä tavalla teet. Ja teetkö se sen omasta niin sanotusti vapaasta tahdosta vai teetkö se jonkun toisen puolesta tai takia. Ja tässä varmaan yhdistyy mulla ainakin vähän sekä että, mutta mä ajattelen tämän yhteisön näkökulmasta aika vahvasti. Mutta ollaan tämmöisiä ajatuksia.